tultiin tänne Ruotsiin, ollaan tässä Arlanda lentokentä vieressä aivan 5 minuutin matkan päässä. Että käydään tänään katsomassa vähän, miten nämä Mercedeksen sähköiset kuorma-autoratkaisut nyt käytännössä toimii. Eli nyt ollaan tultu tänne e-Actrosin ohjaamoon. Otettiin tästä ensin tämmönen niin sanottu pelkkä ruodoalle. Niklas Sander, kerrotko vähän tästä Mercedes e-Actrosista, niin tärkeimmät kohdat, tekniset puolet. Joo, eli meillähän on perinteinen, niin kuin, perinteinen dieselhytti, eli tässä sisustassa ei ole hirveästi muuttunut mikään verrattuna polttomoottorikäyttöiseen laitteeseen. Mutta sitten se, mikä tässä on isoin muutos, on se, että meillä on Daimlerin e-akseli tuo takana, eli kahdella sähkömoottorilla kuljetetaan koko autoa. Ja esimerkiksi tässä mallissa niin meillä on 3 akkupakettia, jotka on yhteensä sen vähän reilu 300 kilowattia on niin kuin varastettuna virtaa. Ja tästä on olemassa myös 400 malli, missä on 4 akkupakettia. Ja sitten on erilliset mallit noiden perävaunujen vetoon. Tämä onko teknisesti eroa näissä perävaunujen vetoon sopivissa autossa? Siellä on oikeastaan ainoat erot tulee siitä, että meillä on tuohon perävaunun mallin hidastimeen on niin kuin erillinen hidastusyksikkö olemassa, missä on semmoset jarrubreikkereinä nimetyt niin kuin jarruvastukset. Ne käytännössä hukkaa sitä jarrutuksessa syntyvää virtaa niin lämmöksi. Okay. Eli saadaan sillä niin kuin, koska jos meillä on tilanne esimerkiksi se, että meillä olisi autoilija, joka asuu korkean vuoren tai mäen päällä ja lataa autoa kotona ja lataa akut siellä täyteen ja lähtee satasen varauksella, niin laskee sitä mäkeä alas, niin siellä ei ole hidastinta käytössä, koska se ei voi työntää sitä jarrutuksen syntyvää virtaa mihinkään, vaan se jää silloin niihin choppereihin, eli ne sitten syö sen virran sieltä. Okei, minkälaisella voimanlähteellä tämmöinen sitten on? Eli toi e-akseli on meidän R440 perään rakennettu voimayksikkö, eli se mikä se miten se ero perinteisessä tuommoisessa sähkövoimansiirrossa, siellä ei esimerkiksi ole vetoa tai niin ei tarvitse kardaania erikseen, vaan se on integroitu yhdeksi paketiksi. Ja siinä on se etu, että esimerkiksi moottorien pyörimissuuntaa niin ei tarvitse sen niin kuin enempää vaihtaa, vaan esimerkiksi kun käännetään vaihde pakille, niin moottorit pyörii vaan toiseen suuntaan. Siellä ei myöskään tarvitse olla erillistä tasauspyörästöä, ja muun muassa tuo vaihteen toteutus on aika paljon yksinkertaisempi siinä kuin mitä se olisi muuten. Niin tässä on 2 pykälää kuitenkin. On joo. Eli kun me lähdetään liikkeelle, me lähdetään ykkösvaihteella, ja kun me saadaan vauhtia se 30-40 km tunnissa, niin me siinä vaihdetaan kakkosvaihteelle. Silloin me saadaan, ja käytännössä tässä se etu on se, että me saadaan moottorit pikkusen paremmalle käyttöalueelle, joten esimerkiksi se lähtömomentti on se noin 20 000 newtonia, ja sitten kakkosvaihteella se on jatkuvasti se on noin 10 000. Se lähtee sitten laskemaan, kun päästään tuonne moottoritien nopeuksiin, mutta alkuun se on oikein riittävä. Mutta käytännössä, jos ajatellaan niinku käyttöä ja kuljettaja-arkea, niin tämä ei niinku juurikaan eroa sitten polttomoottorilaitteesta muuta kuin, että tankkaus on niin sanottua herrasmiesten hommaa, eli johto kiinni vaan. Joo. Joo, ja siis se myös käyttö, niin oikeastaan se kun sisäistää sen, miten toi moottorijarru, rullaaminen ja tää niin kun, sanotaan niin kun tämmönen ekologinen ajaminen, kun nää tulee, niin sen jälkeen tää on niin kun mikä taas muu kuorma-auto. Elikkä tää on vaan yksi niin käyttövoima lisää siihen niin kun dieselin rinnalle. Entäs latauspuoli, tähän sitten saa laittaa tehoja ihan pikalaturilla, eikö näin ole? Joo, eli tässä on suurin käyttävä latausteho on 160 kW, ja sehän on semmoinen, että me saadaan sillä latauksella niin 20% 80, niin se on tommonen vähän reilu tunti, eli tunti 15 on se aika, mikä siihen menee. Ja sillä ajelee aika pitkälle sitten, että joo, käytännössä tuolla, jos piirturilla joutuu ajelemaan, niin sillä 3 vartin tauolla lataa aika pitkälle. Joo. Minkäs kokoisena sitten tätä e-Actrosia niin kuin tarjotaan? Minä alusta vaihtoehtoinen? Onko jo se selvillä, että... Meillä on akselimallit on selvillä, ja käytännössähän tästä on olemassa tämä 2-akselinen ja sitten meillä on 3-akselinen. Ja 2-akselisesta saadaan sekä 300 että 400 mallia, eli sinne saadaan se 1 akkupaketti lisää. Ja jos halutaan, niin tuohon 3-akseliseen tosiaan saa sen kärry kytkennään sitten mukaan. Joo. Esimerkiksi Keski-Euroopassa niin niillä on keskiakselikärryjä sitten lyöty yhteen siihen, niin
Että tämähän aika ratkaisu ja kohdekeskeinen, tätä ei kannata lähteä hakemaan semmoisella niin kuin tarvitsen kuorma-auton, ostan kuorma-auton tyyppisellä ratkaisulla, vaan kyllä se kannattaa vähän suunnitella, että miten se... Niin, mennään. Teillä on varmaan myynti ja kaikki niin kuin opastettu ja koulutetaan varmaan parhaillaan tähän toimintaan, että saadaan se... Kyllä, joo. Case by case -tyyppiset myyntihommat valmiiksi. Joo, kyllä. Hyvä. Ja siihen kuuluu ihan kaikki. Koska ensimmäinen auto on Suomessa liikenteessä? En osaa sanoa, en kato mitään kautta. Keväällä ehkä. Niin, tai jos onkin jo, niin ei sanota, mutta ei mitään. Päätään, vaihdetaan seuraavaksi toisiin ja mennään Ferman ja hyttiin, niin Ari kertoo meille sitten, että kuinka pitkälle näillä pääsee. Meillä on tää Espoon Baricello, Ari on Maseratissa, mutta otetaan tässä Ferman ja Ari. Sä toimit Veholla kuljettajakouluttajana, niin mitäs tämmöiseen sähkökuorma-auton koulutuksessa, tai mitkä on teillä painopisteet? Tää on kumminkin jonkun verran poikkeaa tavallista autoajosta. No sanotaanko näin, että tietysti joo, poikkeaa jonkun verran, mutta ei ihan kauheasti. Et ehkä suurin mikä poikkeama on, niin on toi moottorijarru tai rekuperaation käyttö. Eli mahdollisimman, kun nytkin tällä hetkellä se on täysillä, niin mennään tämmöistä aika jyrkkää alamäkeä, niin suhteellisen hiipimällä alas. Että se on yksi, mikä on, niin kuin, mihin pitää kuljettajan sit keskittyä, että sen kanssa oppii ajamaan, että se kyllä tehostaa sitä jarrutusta aika voimakkaasti. Että sen käytön opiskelu tavallaan, että siitä ajamisesta tulee jouheita. Ja sitten tietysti saadaan, kun puhutaan yhden polkimen ajosta, eli kytketään toi moottorijarru semmoiselle teholle, kun se itsestä tuntuu hyvältä. Ja sitten ajetaan kaasupolkimella sillä lailla, että se joko rullaa tai se jarruttaa. Että pyritään siihen, että ei paljon jarrupolinta tarvitse käyttää. Täällä kun hyttihän on hyvinkin tuttu tuolta. Iso, tai polttomoottoripuolelta oikeastaan mitään eroa juuri ole, kun tuo äsken mainitsin, se yhden polkimen ajo, mutta tässä oli vielä erilaisia ajotiloja tässä, kerrotko niistä? Joo, eli nyt löytyy kolme eri ajotilaa. Eli tässä autossa löytyy range-ajotila, milloin kakkukapasiteetti antaa vain 70% tehosta. Eli silloin mahdollisimman pitkälle päästään autolla, ja sitten voidaan muuttaa se range-ajotila ekonomille, saadaan 20% lisää tehoa, jolloin vähän tehokkaampaa ajoa, ja sitten tietysti viimeisenä vaihtoehtona power-ajotila, jolloin kaikki virta ja kaikki teho on käytettävissä, tietysti riippuen kaasupolkimen asennosta, että sitten saadaan vielä ne boost-toiminto, että raskaallakin kuormalla niin kiihtyy ihan suhteellisen kivasti. No Matti, mitkä tuntemukset? No mikäs tässä sähköllä on lystiajolla? Sulla on itselläkin vähän sähköautokokemusta. No niin... vähän nurkissa jo. 300 mullakin on. Tääkin näytti olevan 300. Mitäs tää muuten nämä numerot? Mä oon nähnyt jossain ollut 400-nenkin. Eli sitä akun kapasiteettia, eli 300 kilowattinen ja 400 kilowattinen. Okei, tarkoittaako se sitten rangeä kanssa? No periaatteessa joo, että puhutaan niinku kilowattia kilometri. Niin just. Sillä matikalla mennään. Se on aika yleinen vissiin noissa linja-autoissa ja kaikissa. Joo. Se kilowattikilometri. Tänään meillä on ollut keskikulutus ollut semmoinen 110 kilowattia per 100 kilometriä. Tämä on ollut aika tämmöistä nykipäivää. Niin, se on mielenkiintoista nähdä sitten, kun talvi tulee ja muut haasteet tässä näin, mutta toki nämäkin vaatii vähän opiskelua, että joo, tässä on kuitenkin nyt tämä sähkömoottorin hyvä puoli on se, että kaatupaino on siellä niin kuin tehty. Niin, ja tämähän tietysti taajamassahan tämä on parhaimmillaan, että... Tähän näin. Mä luulen, että nyt on se aika, kun laitetaan... Okay. Mä luulen, että nyt on hyvä aika laittaa vähän niin kuin pillejä pussiin täältä Arnoldan koeajon puolesta ja jätetään vähän teknistä tietoa ja muuta hienouksia tuonne kotimaan koeajoihin, kun saadaan oikein ajaa tien päällä kilvellisillä laitteilla. Yhteenvetona ehkä tästä e-Actros-mallista niin on vakuuttava. Kyllä tässä niin kuin on ehkä viety pisimmälle tämä kehitys, mitä tässä on näitä sähköisiä kuorma-autoja päästy ajamaan. Toki täytyy muistaa, että täyssähköisiä Actrosin kanssa niin tulee myös e-Econikki myyntiin. Ja itse asiassa myynti onkin jo parhaillaan käynnistynyt Suomessa ja ei muuta kuin tilailemaan autoja. Ja sitten me jäädään odottelemaan, kun päästään ajamaan näillä e-Actrosin niin sanotulla kaukoliikennemalleilla, ja onhan siellä vetyautuakin tulossa. Tilatkaa meidän kanava ja pysykää kuulolla. Ei muuta kuin ensi kertaa, moro!